Moi! Täällä Doggy Pet Shops ja tää video on nyt Little Pet Shop Funin kisaan kakkoskierrokseen. Sori kun mä poistin sen viime videon, mut mä kerron siitä mun toisessa videossa, kun mä en vielä... No mä pelkäsin, että musiikki ei saa laittaa videoihin, niin kun mulla on siellä musiikkia, niin mä poistin sen. Mut nyt mä kuvaan tän alusta, ja kun isä sanoi siitä, että saa olla musiikkia, kun mä poistin, niin tässä se. Nyt mä kuvaan mun olohuoneen lattialla. Tässä se oli, niin kuin muistat varmaan. Tässä se oli Doggy Pet Shops. Noin. Moikka!